Oh my god. Pick from there, throw away from there. Ja. Jangan tosi hyvä. Ja iso. Banyak banget. Pain omenoita nyt alas tän kanssa. Ei haita. Noin. Sori. Tulee mitä tulee. Wow. Brum bum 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 bum. Varmaan aamusta on mitään kiire. Pada jatuh. Pelkään, että tälle käy ihan samalla lailla kuin toiselle jollain pitää kaikki paino tuo. Ja täytyy tuolta puolelta. Eihän siinä nyt enää. Ja ei se sinne lopulta tule kuitenkaan jäämään, kun se on tuo aidan päällä. Tämä on tosi hyvä. Noin. Ja sitten tämä mua. Otetaan. Noin. Sepanjang ini apelnya. Udah kayak kena gempa. Kayak kena gempa gua, boy. Noh. Sebanyak itu. Nggak tau lah udah berember-ember yang aku ambilin. Ya kan, karena ditebangin pohonnya. Di sebelah sini juga. Mama mertua aku lagi ngambilin. Masih sampai ke sana-sana. Masih banyak yang juga di pohon. Udah halamannya acak adut.